No, Lunette on 2005 perustettu yritys. Valmistetaan kuukautiskuppia ja sitten tämmöisiä naisten tuotteita, mutta kuukautiskuppi on se, Lunette kuukautiskuppi on se meidän päätuote. Käyttäjiä tällä hetkellä varmaankin meillä on maailmanlaajuisesti 100 000. Suuri markkina on Saksa, Espanja, Slovenia. Tällä hetkellä Australia on kovasti nouseva. Että tuolla maailmalla ympäriinsä niitä on sitten. Mutta Suomi on se toistaiseksi suurin markkina. Kaikki on oikeastaan alkanut siitä, että mä oon itse käyttänyt kuukautiskuppia ja mä totesin, että tämä on mahtava ideana, mutta tämä tarvitsisi tehdä vähän toisin. Ja sitten siitä se lähdin piirtelemään luonnosvihkoon niin kuvia kuukautiskupista ja sitten asiat loksahteli hirveän nopeasti paikalleen. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Paljon sähköpostia saadaan pitkin poikin, mutta kyllä nämä perinteiset postikortit on ihania. Yeah! Meillä on täällä töissä semmoinen 3 hengen tiimi päivittäin. Ja sitten meillä on muutama henkilö, jotka tekee tuntitöitä silloin, kun on tarvetta. Yksi henkilö tekee vähän säännöllisemmin saksankielistä asiakaspalvelua, että meille tulee Saksasta aika paljon kyselyitä. Ja sitten periaatteessa tämä varsinainen valmistus tapahtuu alihankintana ja meidän myös toimittaminen tapahtuu alihankintana, siis asiakkaille lähettäminen. Tukkumyyntinä myydään pelkästään yrityksille. Mä uskon, että se syy, minkä takia meidät on arvioitu tuolla kansainvälisesti niin parhaimmaksi kupiksi, johtuu siitä, että se on lähtenyt ihan oikeasti omasta tarpeesta se kehittelytyö ja sen saman tarpeen ovat muutkin huomanneet. Meidän lyhyen ajan tavoitteet on vallottaa USAn markkinat vaatimattomasti, mutta toki täällä Suomen markkinoita niin vahvistetaan koko aika. Ja sitten näitä, mitä meillä on jo olemassa olevia markkinoita tässä Euroopassa ja Australiassa. Tämä Pirkanmaan vuoden nuori yrittäjäpalkinto on mulle kyllä tosi tärkeä palkinto, että se on mukava saada tunnustusta siitä, että nuorena on lähtenyt yrittämään ja tässä on vielä ihan hyvin pärjännytkin, että se on mukava, että sen on muutkin huomannut.